No mä lähdin tänne kurssille saamaan niin kuin työhöni jotakin uutta ja ihan semmoista vaan niin kuin rytmiikkaa, kun me lähdetäänkin semmoiseen vuorovaikutukseen ja lähdetään, ollaan lähdetty näinä eri kertoina niin kuin aina vähän lähestyy niin kuin eri kautta. Ja kun kysymys on niin kuin ihmisten välisestä vuorovaikutuksesta ja niin kuin uskalluksesta olla yhdessä. Ja niin kuin täältä onkin alkanut paljastumaan sellaisia asioita, mitkä onkin hyvinkin syviä. Ja on ollut niin kuin ihan älyttömän hauskaa, koska se, niin kuin se tilanne ja se improvisaatio, semmoinen tilanne, vapaa ja hyvin salliva ja hyväksyvä ilmapiiri, niin on tehnyt tästä semmoisen kokemuksen, että enpäs nyt vaihtaisi pois. Että tästä jää nyt ihan niin kuin harvinainen kurssi, että mullekin jää nyt niin kuin niin paljon niin kuin vietävää ja miettimistä niin kuin ihan oman niin kuin oman itsen koko elämä, miten mä suhtaudun, mikä on mun omistajuus ja mikä on sitten esimerkiksi siinä ryhmässä tämmöisiä ollaan puhuttu, ja mä ymmärrän sen nyt eka kertaa. Että asioita, ymmärrystä, kokemuksia, iloa, hirveästi iloa.